Oi, minne Tiina meni? Mitä? Näkyykö siellä koiria? Oho, siellä onkin koiria. Lyhtikoira, mikä siellä? Kuka se on? Onko se Lempi? Ei se ole lempikoira. Se on ihan vieras koira, ihan Lempin näköinen. Niin. No niin, nyt sua yhtään hämmennä, että Tiina meni pois, kun näkyy koira. Niin, mitä siellä tapahtuu? Ollaanko me täällä Velatan Salen pihassa? Ollaanko? Niin. Niin. Onko siellä Lempin näköinen koira? Niin. Lyhtikoira, arvas mitä? Huomenna sinä tapaat Lempin. Joo, huomenna tapaat Lempin. Joo. Niin. On kiva sulla huomenna. Lyhtikoira. Minne Tiina meni? Minne Tiina meni? Minne Tiina meni? Oi, missä Tiina on? Oi. Lyhtikoira. Tuleeko Tiina? Siellä menee toinen koira. Niin menee. Niin. Mutta Lyyti, missä Tiina on? Missä Tiina on? Niin. Lyyti, tuleeko Tiina nyt? Tuleeko? Missä tulee? Tuleeko sieltä? Tuleeko sieltä? Tuleeko sieltä? Mistä tuli? Ei ole vielä Tiina siinä. Kohta tulee. Kohta tulee Tiina tulee. Kohta tulee. Niin. Noin. Niin. Nyt Tiina tulee, kato. Nyt Tiina tuli. Noin, nyt tuli.